Moikka, mä oon Nina Huhtinen ja mä tuun Suomen sovittelufoorumin Verso-ohjelmasta esittelemään koulusovittelua ja vielä tarkemmin sen muotoa, jossa oppilaat sovittelee itseään nuorempien oppilaiden mielipahatilanteita ihan siellä koulupäivän aikana. Suomen sovittelufoorumi on asiantuntijayhdistys, joka kokoaa kaikki Suomen sovittelun kentät yhteen ja edustaa niitä. Siellä alaisuudessa toimii oikeastaan kaksi hanketta, sekä tämä Verso-ohjelma, jossa mä työskentelen, ja lisäksi myös naapurussovittelun keskus. Osoitteesta sovittelu.com löydät lisätietoa kaikista Suomessa toimivista sovittelumuodoista. Verso-ohjelma on toiminut vuodesta 2001 lähtien. Sitä rahoittaa STEA ja meillä on oikeastaan 4 toimintamuotoa. Sen lisäksi, että me koulutetaan näitä sovittelijaoppilaita kouluille, niin me koulutetaan koko koulun henkilökunta tätä sovittelutoimintaa tukemaan ja sitten vielä erikseen näitä sovittelutoiminnan ohjaajia, eli niin sanottuja versoaikuisia. Sen lisäksi me koulutetaan henkilökunnan jäsenille sovittelun taitoa ja sovittelevaa työotetta sekä kouluilla että varhaiskasvatuksen puolella. Puhutaan niin sanotuista restosovittelijoista. Ja nyt uusimpana koulutamme myös mentoreita näiden kaikkien edellä mainittujen pohjakoulutusten tämmöisiksi tukihenkilöiksi omassa työssä ja yksikössä. Eli sovittelutoiminnalla on kuitenkin aina aikuisten tuki, vaikka päästämme oppilaat siellä koulussa sovittelemaan. Kerron sulle tässä esityksessä, että miten se käytännössä toteutuu siellä koulussa se sovittelu, mitä siellä sovitellaan ja minkä takia nähdään tärkeänä, että oppilaat pääsee toteuttamaan näitä sovitteluita vertaissovittelun muodossa. Eli kuten kaikissa yhteisöissä, myös kouluissa esiintyy erilaisia mielipahatilanteita, ristiriitoja, konflikteja. Ne voi olla luonteeltaan erilaisia. Tässä ne on lueteltu 5 eri kategoriaan. Eli on sekä sanallisia juttuja, ne voi olla nimittelyä, fyysisiä, tuossa näkyy esimerkkejä. Eli puhutaan aika pienistä fyysisistä kahnauksista. Sen lisäksi eristämiseen liittyviä, pakottamiseen liittyviä tai omaisuuteen liittyviä pieniä juttuja. Ja jos me mietitään, miten näihin on perinteisesti kouluilla tartuttu, niin sehän on aika aikuislähtöistä. Eli sekä oppilaat odottaa aikuisen ratkaisevan sen havaitsemansa riitatilanteen, että myös aikuinen orientoituu, että hänen on tässä toimittava ehkä poliisin tai tuomarinkin roolissa. Vertaissovittelussa lähtökohta onkin sitten toinen. Vertaissovittelu pohjautuu restoratiiviseen lähestymistapaan ja restoratiiviseen oikeuteen, jossa yksi vaikutusvaltaisimpia teoreetikoita on norjalainen kriminologian emeritusprofessori Nils Kristie. Hän on tuolla 70- ja 80-lukujen taitteessa esittänyt vaikutusvaltaisia ajatuksia, jotka on muokannut pohjoismaista sovittelua. Näistä me nostetaan vertaissovittelussa erityisesti ajatus, että myös ne lapset tulisi nähdä omien riitojensa omistajina. Ja jos me ratkaistaan riidat heidän puolestaan, me tullaan silloin anastaneeksi se heidän konfliktiinsa. Sen lisäksi Kristi esittää, että konflikteissa on arvo, resurssi, ja niitä ei tulisi lakaista maton alle tai heittää pois. Se, mikä arvo niissä nähdään, on tietenkin sit se opinpaikka, oppimisen mahdollisuus, joka halutaan tuoda sinne koulun ja varhaiskasvatuksen arkeen. No miten sitten huolehditaan tästä omistajuudesta siellä koulun käytännöissä? Vertaissovittelu toimii sovittelutilausten pohjalta. Koulutetut verso-oppilaat sovittelee työpareittain näitä pieniä hankauksia, mitä oppilaiden välillä esiintyy. Ja yleensä ne on heitä vähän nuorempia ne osapuolet, jotka sovitteluun tulee. Tyypillisesti keskitytään yhden ihmissuhteen hoitamiseen kerrallaan, eli otetaan sinne 2 osapuolta. Sovittelijoilla on tukenaan paitsi ne verso-aikuiset, niin myös tämmöinen vertaissovittelijan ajokortti, joka ohjaa heitä auttamaan osapuolia itse löytämään se ratkaisu heidän riitaansa. Sen lisäksi verso-aikuinen, vaikka hän ei ole fyysisesti läsnä sovittelutilanteessa,
niin hän on tavoitettavissa paitsi sovittelun ajan, niin myös sen jälkeen. Ja silloin hän käykin tämmöisen purkukeskustelun sovittelijaoppilaiden kanssa siitä, miten se sovittelu oikeastaan meni. Jos tätä mietitään prosessikuvana, niin sovittelutilauksen voi tehdä paitsi kuka tahansa koulun henkilökunnan edustaja, monissa kouluissa myös oppilaat tai huoltajat. Se siirtyy tilauksena sovittelun valmisteluun. Tässä kohtaa versoaikuiset miettii, että soveltuuko juuri tämä tilanne tuonne meidän vertaissovittelijoille vai otetaanko joku toinen menettely. Jos todetaan, että se sopii, järjestetään sovittelutapaaminen, johon tulee siis paikalle nämä sovittelijaoppilaat ja osapuolet. No, kuten kaikissa sovitteluissa, siellä joko päästään sopimukseen tai ei päästä sopimukseen. Jos ei päästä sopimukseen, tapaus siirtyy takaisin versoaikuisille, jotka harkitsevat, olisiko syytä kokeilla uudestaan sovittelua vai ohjata tapaus johonkin muuhun koululla käytössä olevaan menettelyyn. Jos sopimukseen puolestaan päästään, päästään järjestämään seurantatapaaminen viikon tai kahden kuluttua varsinaisesta sovittelusta. Siellä tarkistetaan, onko se sopimus pidetty. Jos sopimus on pidetty, konflikti katsotaan ratkaistuksi ja sopimus siirtyy arkistoon. Jos on ilmennyt jotain sellaista, joka saa osapuolet myöntämään, että sopimusta ei ole pidetty, niin tapaus palautuu taas aikuisille harkintaan. Ja näin yksikään tapaus ei ikään kuin jää puuttumatta, vaan vertaissovittelu täydentää koulun muita puuttumisen menetelmiä. Tilastollisesti arvioituna tätä vihreätä polkua noteuttaa noin 95% kaikista tapauksista, jotka sinne vertaissovitteluun on lähetetty. Eli vertaisille pidettyt sopimukset halutaan aika usein pitää. Sen lisäksi oppilaat näkee arvokkaana sen, että he voi ratkoa asioita oppilaiden kesken. Jos mietitään niitä haastavampia tapauksia, niin vertaissovittelua voidaan tarkastella tämmöisen koulun ja sen läheyhteisön porrasmallin mukaisesti. Näistä se matalin ensimmäinen porras olisi hyvä olla vertaissovittelu, eli hyvin matalalla kynnyksellä ohjataan näitä konfliktitilanteita oppilaiden soviteltaviksi. Jos sitten todetaan, että häiriökäyttäytyminen on ollut toistuvaa tai osapuolina on esimerkiksi oppilas ja opettaja, niin voidaan ottaa käyttöön sovittelijat näistä restokoulutetuista aikuissovittelijoista. Ja onpa nähty niinkin, että työpareittain voi työskennellä versokoulutettu oppilas ja restokoulutettu aikuinen, joten vertaissovittelu toteutuu myös aikuisen ja oppilaan välisessä konfliktissa. Kolmannella portaalla osapuolina voi olla huoltaja, tai se on muusta syystä monimutkaisempi tapaus, jossa halutaan hyödyntää paitsi näitä aikuissovittelijoita, niin mahdollisesti myös esimiehiä tai paikallisen sovittelutoimiston koulutettuja vapaaehtoisia rikos- ja riita-asioiden sovittelijoita. Ja näistä kolme ensimmäistä porrasta on siis sellaisia, joissa myös verso-ohjelman koulutetut sovittelijat voi toimia. Siitä ylöspäin käytännössä puhutaan tämmöisistä nopean puuttumisen malleista, moniammatillisesta yhteistyöstä, jota tekee esimerkiksi katusovitteluhanke tai naapuruussovittelun keskus. Siellä myös rikos- ja riita-asioiden sovittelutoimisto on hyvä yhteistyökumppani, samoin kuin tällä viidennellä portalla, jossa puhutaan jo niin kuin rikosoikeudellisista prosesseista, jotka voi nuoria koskettaa. Mä sanoin tuossa, että 95% näistä tapauksista johtaa sopimukseen, joka on pitänyt siellä seurannassa. No sen lisäksi on todettu, että nämä vertaissovittelijat eli verso-oppilaat pitää tätä tehtävää varsin mielekkäänä. Tuossa on vieressä vitosluokkalaisen Vellan mielipidekirjoitus paikallislehdessä, jossa hän toteaa pitävänsä versosta erittäin paljon. Sen lisäksi 68% näistä verso-oppilaista raportoi meille päin, että verson avulla niitä koulun konflikteja on tuotu helpommin esiin. On siis muodostunut semmoisen puheeksi ottamisen kulttuuri,
jossa osataan tarttua niihin mielipahatilanteisiin silloin, kun ne on vielä pieniä ja kahden henkilön välisiä. Lisäksi me on kysytty sovittelussa osapuolina istuneiden nuorten ja lasten näkemyksiä. Heistä 91% on kokenut kertoneensa sen oman näkemyksensä ja 87% pitää hyvänä, että oppilaat voivat sopia riitoja vertaissovittelussa. Sä löydät lisää tilastotietoa meidän vuosittaisista tilastoraporteista kotisivuilta. No sitten kysymys siitä, että minkä takia ne lapset ja nuoret sitten sovittelee sen ohella, että aikuisille viedään sovittelun asiantuntemusta. Me ajatellaan Verso-ohjelmassa, että tähän on ainakin 3 eri perustetta. Näistä ensimmäinen tulee pedagogisesta näkökulmasta. Eli jotta me saadaan se Nils Christian mainitsema arvo ja resurssi riitatilanteista käyttöön, niin meidän pitää antaa mahdollisuus lapsille ja nuorille oppia sovitellessaan näitä konflikteja. Toinen peruste tulee lasten oikeuksien sopimuksesta, Suomen perustuslaista ja uusimpana perusopetuksen opetussuunnitelman perusteista, jotka kaikki painottaa, että osapuolilla tulee olla oikeus olla osallisena heidän riitojaan ja asioitaan käsiteltäessä. Tässä toteutuu siis Kristeen painottava omistajuus. Kolmas perusta on pragmaattinen. Eli oppilailla on kertakaikkisesti enemmän asiantuntemusta ja aikaa niiden omien riitojensa selvittelyyn, joten koulun henkilökunnan olisi hyvä antaa heille siihen myös mahdollisuus. Me ajatellaan Verso-ohjelmassa myös, että se mitä sieltä Versosta opitaan, niin se kantaa sitten koko loppuelämän. Eli sovittelu on elämäntaito. Sen lisäksi, että me ajatellaan sitä kansalaistaitona ja kansalaisoikeutena. Siellä opitaan ainakin ottaa se mielipaha puheeksi varhaisessa vaiheessa, ymmärtämään toista, löytämään ratkaisuja, joihin itse haluaa sitoutua, eli vastuunkantoa. Se kantaa läpi elämän ja se tuo säästöä, joka on ainakin kustannuksiin liittyvää, mutta sanoisin, että myös inhimillistä, koska tiedetään monien vaikeampiin tapausten pohjautuvan koulussa alkaneisiin pieniin mielipahatilanteisiin. Sovittelussa me hylätään se teko, mutta ei koskaan sitä lasta. Eli tämä ei ole ulossulkeva menetelmä. Ja näin ollen me pystytään tuomaan se keskeinen osallisuus myös niihin tilanteisiin, jotka voi näyttäytyä meille aikuisina haastavina, epämiellyttävinä. Ja näin ollen sovittelussa se koulun aikuisen rooli korostuu ikään kuin kanssaoppijana, eli kannustajana. Eräs alakoulun rehtori totesi mulle, että seurattuaan heidän koulun vertaissovittelijoiden työtä nyt 2 vuoden ajan, hän on alkanut pitää näitä sovittelijaoppilaita ikään kuin työkavereina. Ihan lopuksi vielä näkymä siitä, että jos me mietitään kaikkia suomalaisen yhteiskunnan sovittelumuotoja, ja niitähän on paljon, ja tarkastellaan sen keskiössä olevan lapsen tai nuoren näkökulmasta. Jos hän pääsee tuolla oppimisyhteisöjen puolella harjoittelemaan näitä tärkeitä taitoja, niin hän osaa varmasti hyödyntää sovittelutaitojaan ja sovittelupalveluita myös varttuessaan osaksi kansalaisyhteiskuntaa. Lisätietoa meistä löydät osoitteesta sovittelu.com/vertaissovittelu. Lisäksi voit seurata meitä Facebookissa, Twitterissä, katsoa YouTube-videoita tai lukea meidän ohjelmajohtaja Maija Jellinin teoksen Sovittelukoulussa.